Onko sä johtaja, yrittäjä tai päättäjä ja haluat päästä jokseenkin hyvään kuntoon, mutta ryhmäliikunnat, peruspuntti ja peruslenkki on jo nähty ja ne ei ehkä palvele sua sillä lailla, kun sä haluat. Mulla on yli 20 vuoden kokemus kamppailu-urheilusta ihan ammattivapaatteluun asti ja mä oon lähtenyt luomaan tällaista kamppailuvalmennusta niille johtajille, jotka haluaa lähteä kehittämään itseään kokonaisvaltaisemmin. Tää on luotu kiireisille johtopositiossa työskenteleville henkilöille, jotka haluaa päästä hyvään kuntoon jollakin mielekkäämmällä tavalla. Tää on 3 kuukauden 1-on-1 valmennuskonsepti, jossa me rakennetaan sulle semmoiset itsepuolustus- ja kamppailutaidot, jotka kestää myös tosipaikan tulle. Sä tulet pääsemään nopeasti ja rennosti hyvään kuntoon ja pääset purkamaan paineita mielekkäällä tavalla, joka myös kehittää sua. Mene soturivalmennus.fi ja lue lisää.